mennään nyt saatana vielä tota näillä. Ai vittu. Kyllä on pakko nää kytkimet heittää vittu, ei näytä mitään. Kaatuu, kämpäs on yksi kaatuu. 3 D-linkin viritelmä pitää laittaa. Missähän mulla niitä D-linkkejä muuten oli? Mulla on sellainen hämärä muistikuva, että mulla olisi ollut niitä jossain laatikossa, mutta missä? Ei oo siellä, ei siellä. Ei siellä. Jossain niitä oli. No, en tiedä missä on. D-linkkiä pitää laittaa, ne vie vähän vähemmän sähköä, mutta jumalauta, kun tää menee perseeksi tää homma täällä. Tää amikanurkkakin pitäis saada käyttöä. Täällä on muuten roiskittu ihan vitusti paskaa. Miten täällä on voinut ihmisillä? Tää muuten pitää imuroida. Tää on ihan kauhees kunnos. Otetaan saman tien imurit käyttöön tässä, kun ylettysköhän se johto tänne. Hetkinen. Niin joo, kun mä jouduin ruuvaamaan saatana ton. Mä ruuvasin ihmiset niin ton. Mä jouduin ruuvaamaan saatana. Jumalautan niin tota ton. No tosissaan ruuvaa pölypussin kiikku. Tai se kiinnikin on hukassa. Onpas tähän tullut likaa. Mä en vihki tähänkään mattoa laittaa, kun jos rontilt tulee oksennus tai jotain, niin se on vitun paljon helpompi siitä siivota. Paljon on helpompaa siis. Miksei ole sellaista pölyimuria, missä olisi niinku valo tässä, saatana. Valo olisi kiva. Noi. Johan vaan, saatana. Puhtisko kummasti. Rontti, imuroidaan tutti. No ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää, ei oo, imuroidaan niin. Imuroidaan täällä vähän näitä. Ei oo mitään hätää. Siellä on sun takkuja, saatana, tuolla sohvan välissä. Ne otetaan siitä kyllä pois. Vittu, nyt jäi paita kiinni tänne. Paita jäi kiinni. Tällaisia, saatana, täällä. Tällaisia pieniä villakoiria. Viherahon villakoira. Joo, kun jaksaa joskus vähäsen. Ihan vähäsen, kun jaksaa joskus tota imuria heiluttaa, niin hyvä on. Moi Rontti, saat kölliä siinä kyllä. Joo, pitäis vielä siivota vähän lisää. Mä oon tässä nyt imuroinut tässä tänään ja eilen ja tälleen. En mä tiedä, onks piti laittaa puhaltimet päälle, kun tuolla tosissaan niin hommat on jo päällä. Täytyy varmaan laittaa striimikoneetkin jo käyntiin. Nyt menee sähköä, meinaa alhaalla on yksi palvelin päällä. Tai en mä tiedä, jos kaveri on sen etänä jo saatana sammuttanut, niin voi olla, että kaikki on kunnossa tosta vittu audiostriimiä päälle. Siitä PAM-userikone päälle. Kyllä se siitä! Tällä menee muuten edelleen äänet. Täällä tarvii olla jo vähän parempaa konetta. Ja tuolla on sentään jo ihan dual core. Näkyykö se tuolla? Näkyy.
Ei kun Pentium vittu D täälläkin. No vittuuks silloin väliin, kunhan homma toimii.